kertolaskua allekkain. Ensiksi lasketaan 3 × 7, joka on 21. Kakkonen laitetaan tuohon vieressä olevaan ruutuun ja ykkönen siihen kolmosen alle. Sitten lasketaan 3 × 2, joka on 6. Mutta otetaan tuo kakkonen mukaan, eli siitä tulee 8. Sitten lasketaan 3 × 1, joka on 3. Ja vastaus on siis 381. Menemme seuraavaan laskuun. Seuraavaksi lasketaan 4 × 8, joka on 32. Kolmonen tulee tuohon viereisen ruutuun ja kakkonen nelosen alle. Sitten lasketaan 4 × 2, joka on 8. Plus 3. Ja kolmonen otetaan mukaan, jolloin siitä tulee 11. Ykkönen laitetaan tuonne ja sitten 1 tonne. Sitten tuonne tuohon laitetaan 1 ja vastaus on 112.